Olemme luonnonmarjojen ja sienten peritoimintaan erikoistunut perheyritys. Päätukikohtamme sijaitsee Hankasalmella, mutta voimme tarvittaessa siirtää kaluston minne päin Suomea hyvänsä. Käytäntö on osoittanut, että näin joudutaan usein myös tekemään. Olemme varanneet kaikille poimijoille ne liikutettavat majoitteet, jotta poimijat pääsivät aina hyville poiminta-alueille. Mahdollisuus kauden aikana vaihtaa paikkaa ja alhaiset kustannukset ovat erittäin tärkeitä asioita poimijoille. Liikuteltavassa keittiössä valmistetaan taimaalaistyyppistä ruokaa. Kokkeina toimivat taimaalaiset kokit. Elintarvikkeet säilytetään kylmäkohdissa. Jokainen poimija ryhmä hakee keittiöstä 2 päivässä ruokapaketti. 5 keitetään armeijan soppatikeissä. Aamulla välineet pakataan autoon ja lähdetään omaan tahtiin metsään. Ryhmäkoot vaihtelevat normaalisti 4-9 poimia. Auton koko valikoituu ryhmäkoon mukaan. Useimmat ryhmät lähtevät metsään heti auringon noustu. Poimijaryhmän kuljettaja hakee aamulla tarvittavan määrän polttoainetta. Uusille poimijoille annetaan ohjeita marjapaikoista. Mikäli ryhmän auto rikkoutuu kesken poimintapäivän, tilalle kuljetetaan trailerilla ehjä auto. Rikkoutunut auto korjataan korjaamolla. Poimijaryhmä suuntaa kohti vanhaa tuttua poimintapaikkaa tai sitten he lähtevät etsimään uutta mahdollista poiminta-aluetta. Hyvän poimintapaikan tulisi löytyä aina riittävän läheltä leiriä, jotta polttoainekustannukset eivät nousisi poimijalle kohtuuttomiksi. Thaimaassa ei ole maanviljelijöille tähän aikaan vuodesta tarjolla mitään muuta vastaavaa näin hyvää ansiomahdollisuutta. Tämä motivoi poimijoita tulemaan aina takaisin Suomeen vuodesta toiseen. Kun hyvä poimintapaikka on löytynyt, otetaan marjankantorinkka ja poimitaan väliin. Autolta matka jatkuu kohti marjapaikkoja. Marjapoiminta on luonteeltaan hyvin fyysistä työtä ja sopii ihmisille, joka on tottunut tällaiseen. Tällaisella työtahdilla tällaiselta paikalta tämä poimija kerää joskus yli 200 kiloa marjaa päivässä. Normaalisti poimija kerää kuitenkin noin 50-100 kiloa marjaa päivässä. Poimintatulos riippuu poimijan ahkeruudesta, kyvykkyydestä ja marjasadosta. Thaimaalainen, joka pärjää riisipellolla, pärjää normaalisti myös marjametsässä. Jotta poimija pystyisi hyötymään taloudellisesti Suomen matkastaan mahdollisimman hyvin, hänelle tulisi pystyä tarjoamaan mahdollisimman monta poimintapäivää. Mitä enemmän poimittavia luonnontuotteita poimijalle pystyy tarjoamaan, niin sitä parempi hänen kannaltaan. Näissä mättäissä on nyt hyvin puolukoita, mutta tilanne ei ole tämä suinkaan joka vuosi. On hyvinkin mahdollista, että sadon perässä joudutaan liikkumaan kauden aikana useamman kerran. Jokainen vuosi on aina erilainen. Sellaista tilannetta ei saa syntyä, että kesken kauden poimijalle ei olisi tarjota poimintamahdollisuutta. Todellinen satotilanne selviää vasta aivan juuri ennen kuin marjat ovat kypsiä. Voi olla esimerkiksi vaikka niin, että mustikat löytyvät ainoastaan jonain vuonna Itä-Suomesta ja puolukat länsipuolelta Suomea. Useana vuonna lakkoja ei ole löytynyt mistään päin Suomea. Silloin on vaihtoehtoisesti poimittu mustikoita etelässä. Ne kypsyvät yhtä aikaa pohjoisen vakan kanssa. Osa poimijoista käyttää poiminnassa marjaharavaa. Jotkut poimijat luottavat edelleen vanhaan perinteiseen käsipoimintaan. Tässä poimitaan mustikoita. Meillä poimijat keräävät lisäksi myös sieniä, mikäli katsovat, että se on heille kannattavaa. Eri sienilaista ei voi koskaan etukäteen tarkkaan tietää milloin ne nousevat.
Luonnon kanssa toimiminen on haasteellista. Seplaaja. Välillä käydään luonnollisesti myös syömässä. Illalla poimijat saapuvat takaisin leiriin. Marjat laitetaan laatikoihin. Ôi! Kẻยิ่งมีประสบการณ์ Ô, nước dẹp vào làm con này ơi. Punnitaan vaakalla. Poimitut kilomäärät merkitään ylös. Kilohinnat määräytyvät aina kulloisenkin markkinatilanteen mukaan. Elvis! จะให้รู้แล้วก็เสีย No, dah share kan? Junior terus. ต้องกินขาวนี่อย่าแพงใส่ของขาว Tông con đến nóจะพักเหนือ เนาะ ถ้าพัสมุเยอะ ถ้าโอ้ทุกขโมยนั้นสุดยอดเหรอนี่ก็ Tässä muistellaan pari vuoden takaista hyvää herkkutattisatoa. 20 เนี่ยใส่20 ใช้เป็นร้อย Nyt herkkutattitilanne ei näytä niin เรื่อง hyvältä. นี้สองข้างถนนดูเต็ม Mustikoita sen sijaan แต่ไม่ดี näyttää tulevan aika hyvin. ต้องทำความสะอาดเลือดรักกะเกศให้เลือดก็ดีเห็นเหลือง Tämä poimija on kerännyt suppilovahvella. Kantarellia, lampaankääpää, aaparouskua. สี Poimijat hakevat keittiöstä illalla.มีวันจุดแบ็คเบบี้เหรอ ดูในใครมากับเขาเด้อให้เขานี่มันยืนให้ก็ได้แต่ตอนนี้กับเขาตามได้ถ้าวันพรุ่งนี้ Illalla pestään pyykkiä ja viedään se kuivamaan. Käydään suihkussa ja mennään nukkumaan. Osa poimijasta käyttää linja-autoihin rakennettuja mobiilimajoitteita. Suurimman osa aikaa poimija viettää leirin ulkopuolella. Leiriin tullaan ainoastaan huoltautumaan, myymään marjat ja nukkumaan. Oh, bunga punya rantai.